Päivää taas, tai iltaa, hyvää yötä. Mitä lie, aika on taas draftata Innistrad-blokkia. Ja tässä on ykköspussissa tarjolla käytännössä Tower Geist, tämä Boneflinger. Mikään muu näistä korteista ei ole yhtä hyvä. Ja mä tarjoan ottaa milloin mitä joka lentää. Mulla on tuottaa korttia tuo, mutta tämä on yhden kalliimpi. Tämä on tietenkin poistu samalla, mutta tämä ei kaikkea poista, niin mä otan milloin mitä sinisen kortin tästä näin. Ja kakkospussi on sitten vähän vaatimattomampi, mitään varsinaista hyvää sinissä tässä ei oo. Käytä Bone to Ash on pelattava, mutta mä otan mieluummin jonkun muun verisen kortin. Ja vaihtoehdot siinä asti käytännössä tai Don't Trader Elkki tai Nibblis of the Mist. Tai sitten voisi ottaa tämän Warden of the Wallin, mikä on, niin sitten ainakin pitäisi värit auki, mutta mä tulen ottaa jommankuvan näistä mieluummin. Ja itse asiassa mulla on joku ihme fiksaatio varmaan tuohon vihreiseen, mutta mä tykkään tästä Elkistä vaan niin paljon, että mä otan sen. Ja sitten näköjään ihan hyvä valinta oli. Tässä on nyt kaksi vaihtoehtoa sitten. Käytännössä on toinen Elkki tai sitten tässä Stormbound Geisti. Ja itse asiassa nyt vähän tuntuu siltä, että mä otan. On tää kyllä hyvä kortti. Mä otan silti tämän toisen Elkin. Voisiko mun vaan näistä kyllä melkein ottaa, mutta minä otan tämän Elkin nyt mieluummin. Ja sitten ei oikeastaan ole mitään nyt vihreitä eikä sinistä. Tämän Chantin voisi ottaa, mutta tämä itse asiassa ei ole UG:llä ihan paras kortti, kun sitten tämä antaa hyvän blokkerin sinne kuitenkin mahdollisesti. Mutta en ottaa tästä vaan tämän Increasing Ambitionin, koska mä ihan jotenkin tykkään tästä ja nyt sitä voisi flashatäkin, kun on pari tuommoista. Ja sitten vihreä ainakin oli ihan oikea valinta näköjänsä. Täällä sitten on vaihtoehtoja käytännössä joko tää Villageri tai kolmas Elkki tai sitten jopa tää Grimback Woods, mutta ei tää nyt ole niin hyvä. Mä otan tietenkin tää Elkin tästä, koska tää on aavistuksen verran parempi ja nyt mulla aukee. Mä voin pelata vaikka jotain viisi väri vihreitä pikkuhiljaa. Mulla on tässä, tämä on ihan splashettävissä tämä, ihan niin kuin tämäkin ja näköjään nyt kun tulee neljäs Elkki, niin kyllähän tässä lähdetään nyt hauskasti forssaamaan. Nyt käytännössä voisi splashata ihan mitä vaan jo tässä vaiheessa, kun on tommoset fikserit. Elikkä nyt otetaan sitten vaan parhaat kortit. Tässä sitten valinta on tämä Vengeful Vampire vastaan Wild Hunger. Mä otan mieluummin jommankumman niistä, kun tää 2-droppi. Mua nyt näitä 2-droppia on tässä ihan tarpeeksi. Ja mä haluan pitää noin splash-optiot vielä auki, että tähän ei splashata, niin tää Wild Hunger on tosi helppo pistää yksi mountain niin tähän pakkaan, että saa tästä vähän value irti. Otetaan se Wild Hungeri sitten. Ja nyt sitten tää Inquisitor ei oikein ole splash-arvoinen. Ja vaikka mä nyt pikkasin ton Wild Hungerin tosta, niin mä ehkä silläkään tää Hermiittiä tästä pikkaa, kun mä en näitä 2-droppia oikeastaan enää tarvitse. Tämä vampirekin nyt on edelleenkin tupla musta. Mä tarvitsen pysyä tällä vihreällä ja ottaa tämän bearin. Se nyt on itse asiassa ihan ok nyt, kun mä oon 4 Elkkiä, niin mä saan tämän Morbidillä aika helposti sitten kyllä pelattua. Ja sitten on aika paljon unplayable ja paras kortti tästä pussista on tämä Undying Evil. Otetaan se vaikka, en sitten tiedä, tullaanko mä sitä pelaamaan. Ja nyt sitten on tämä Hunger of the Holdback ja Harrowing Journey vaihtoehtoina. Ja kun mä nyt on jo tämä Wild Hunger täällä, niin mä en ehkä halua toista tämmöistä trikkiä tähän. Mä otan mieluummin tämän kortin nostovehkeen tähän näin. Ja sitten otetaan nyt tuo Hermitti, jos tämä nyt sitten päätyy RGlle, mikä nyt on aika epätodennäköistä, mutta ei pitäisi paljon muutakaan ollut. Joo, sitten tuli vielä tämmönen lahja. En mä nyt tiedä, mikään hyvää korttia, mutta siis niinku neljäsestä korttia on täysin hyvä, niinku playable kuitenkin. Niin. Ja näistä 5-drop-commonestahan tää niinku vihreillä on yksi parhaimpia kuitenkin. Joo, ihan hauska ykköspussi oli. Mä vähän piilottelen näitä kortteja, mitä mä en oikeastaan välttämättä halua pelata. Koitetaan muistaa, mitä siellä sitä on piilossa. Ja sitten tämmönen aukes kakkospussista.
Tässä on luultavastikin, no vaihtoehdot on siis Bonds of Fate, ihan ok poisto, Mindshriekeri, jos mä nyt sitten päädyn UGlle, ne on niinku perus niinku, pääväreltäni, ja sitten Unburial Rites, mä musta varmaan splashan joka tapauksessa, ja sitten valkoista on helppo splashata siihen kylkeen. Ja mä taidan ottaa tämän Unburial Ritesin tästä näin. Tuntuu, että tämä on kaikista vahvin kortti mahdollisesti sitten, kun mä pystyn splashämään molemmat niin kuin, sekä mustaa että valkossa tähän ihan helposti. Ja sitten meillä on käytännössä Prey Upon ja Slayer of the Wicked. Ja mä otan varmaan tuossa Slayerin tämän korttietua. Tuo Prey Upon ei vielä näytä kovin hyvältä. Molemmat 2-2 ja näin poispäin. Otan tuo hyvä korttietu vehje. Ja tässä olisi sitten Dark Thicket Wolfi, tai no en hirveästi oikeastaan mitään muuta, mutta aika helppo pikki tästä ottaa. Ja sitten näköjään valkoinen on vähän auki. Mä en tätä tuplakästeriä halua ottaa, vaikka tää on tietenkin ihan hyvä kortti. Tuo First Track Wikillä on se 2-2 ihan ok, kun se on 2 droppia. Ja no Protection Abilityt on usein relevantteja, mutta en halua nyt niin paljon valkoista pelata, että mä voisin tätä usein saada kakkosvuorolla kästettyä. Jotenkaan mä nyt, kun mä splashän tuota mustaa joka tapauksessa, niin otan tässä tämän deadweightin. Ja katsotaas nyt sitten, mä ehkä otan nyt tästä mieluummin ton Voiceless Spiritin. Jos se valkoinen vaikka sattuisi ole auki, toinen vaihtoehto on ottaa tämä Interloperi tästä näin. Mutta monta 2 droppeja on noin paljon, niin mä ehkä mieluummin otan tämän ja sitten splashhän noita muita värejä. Että pelasin niinku GV, tää ehkä. Sitten tässä on tuo Lambernotti, ei nyt ole niin hyvä. Mä otan tämän Feeling of Dreadin, jos tämä sitten olisi semmonen GV, joka splashhää mustaa ja valkoista, niin tämä Feeling of Dread on ihan ok. Ja aika mitään sanomaton pussi. Mä en tarvitse tätä tämän kaltaista niinku lisää fikseriä ainakaan vielä. Mä otan tämän Griffinin tästä näin. Ja tuli ihan hyvin vielä valkoisia tässä. No smiteja mä en ota. Mä otan jonkun näistä äijistä. Ja mulla on vaan 2-3 droppeja tässä, niin mä otan mieluummin tämän Voiceless Spiritin. No, sidelle naturalize. Siinähän on vielä. No, tätä Beldringeria en ota, mutta Orcard Spirit vai toi Guardi. Käyvät taidan ottaa. Kyllä tää sen verran parempi kortti, että mä otan tän Mausoleum Guardin. Ja nyt mä niinku käytännössä. Onhan tää paha tää Templari mulle. Se hirveän paha on, mutta. Mutta kyllä mä varmaan sen silti heittään tosta. Ja sen voi itse asiassa saireta sisään splashhästä. Jos se on niinku, jos on semmoinen matchup joku BR, mitä vastaan, niin sitten olisi tosi hyvä. Niin, tää näyttää nyt tosiaan tämmöseltä GV:ltä tämä pakka. Niin, mä taas vähän piilottelen tätä korttia, mitä mä en halua. Tuo Wildhungerikin nyt todennäköisesti sitten ei mene pakkaan, koska mä en sitä punaista rupea tähän splashhään. Tässä on nyt jo 4 väriä, kun mä. Kysymys ehkä on, että haluanko mä splashata Towergeistia vai Wildhungeria. Se muuten monta Feeling of Dread, niin mä todennäköisesti ehkä tätä Towergeistia splashaan mieluummin. Mutta mä ehkä jätän tän nyt tähän näin. Mä en pelaa 5 väriä. Niin kuin en splashaa 3 eri väriä, mutta Mutta lähdetäänpä nyt vaikka siitä, että mä pelaan GVD, joka splashaa sitten mustaa. Ja sitten sen lisäksi sinistä tai punaista. Ja tämä backs, tässä on tuo Spectral Rideri, mutta sekin nyt on vähän hankala tuplakästeri. Mutta pikkaanko mä sen silti, koska nämä muut kortit ei ole mitenkään erityisen hyviä. Mä en hirveästi tykkää tästä rebukestakaan. Tämä varmaan kuitenkin pelaan Plainsia ehkä sen verran kuitenkin, että mä viehän Gehem of the Mighty täällä näköjään on ihan turha. Varmaan nyt kuitenkin. En mä hirveesti menetä, jos mä tästä pikkaan tästä Spectral Riderin. Tää kuitenkin, vaikka tää nyt saisi vähän myöhemminkin kuin kakkosvuorolla, niin se on silti ihan hyvä kortti.
Ja sitten on käytännössä kolmas tommonen spiritti tai sitten Urban Vault Mystics. Mä en ehkä halua kolmatta tommoista spirittiä ottaa senkään takia, ettei sitten heti kuole mihinkään kaistelee meihin liian helposti. Ja tää on kuitenkin ihan poika tää mystiksi, niin mulla on... Mä mukaan 4 droppeja, jos mä splashhän tätä näin, että... Siinä mielessä kyllä ehkä voisi ton 3 dropin kuitenkin ottaa. Kyllä se varmaan niin on. Mä voin tästä ehkä saada vielä ympäristö. Voi tulla tää Festerhide Boari vielä sitten takaisin. Niin kyllä mä varmaan kuitenkin tän 3 dropin otan, koska niitä mulla on tässä vaan 3. Ja on jo niinku 3-4 droppeja, mitä mä varmasti pelaan. Sitten meillä on tässä Geist Catchers Rig ja Avationien Priest. Tuo Rig olisi tosi hyvä. Mutta kyllä mä varmaan tuon Priestin otan silti. Saa vähän lisää poistoa tähän. Ja se on halvempi kortti. Se on. Aika usein se toimii, että kun on kaksi vaihtoehtoa, niin kannattaa ottaa halvempi. Ja sitten saadaan taas Dark Ticket Wolf. Ja pakka ehkä näyttää siltä, että tämä Harrowing Journey saattaa olla ihan ok, koska tota... Mä veikkaan, että molemmat modit, että joko itseä tai vastustaja tarketoin, saattaa olla ihan hyviä tässä näin. Mä oon kuitenkin sen verran aggressiivinen tää pakka, että jos fluudaa, niin voisit ottaa itse lisää kaasua ilman, että se hirveästi haittaa se life loss, ja sitten tietenkin, jos on... Sitä voi pelata sitten pienenä lava-aksena sitten, jos on tota, saanut ajettua toisen pienille life-totaleille. Nyt on kysymys käytännössä Ambush Viper tai Abbey Griffin. Mä en tätä Sensory Deprivationia, joka rupeaa splashhämään. Ja tämä Viper nyt ehkä näille kaksi, mä oon tässä niinku jo näin, siis niinku kuusi ja näitäkin, no ei, on moni paljon kaksi droppeja, että mä otan mieluummin tämän Griffin. Niin näin se vaan on, vaikka se mikä häppöinen kortti olekaan. Ja tästä sitten, tuo Grasp of Phantoms on ihan ok ja Prey Upon. Mutta kuinka hyvä Prey Upon tässä pakas nyt on? Se on ok tämän kanssa, sitten kun on 4 monaa, tämä painii sitten melkein minkä vaan kanssa. Sitten mulla on käytännössä sen lisäksi on vaan tämä Hollowhands Beast. Ja sitten tämä Mausoleum Guard, joka sitten saa delata siinä tappelussa, se ei haittaa. Prey Upon ei välttämättä ole kovin hyvä. Ja mä ehkä haluan Feeling of Dreading takia splashata sinistä joka tapauksessa, niin mä taidan ottaa itse asiassa tämän Grasp of Phantomsin tästä näin. Mieluummin kuin ton Prey Uponin. Ja täältä nyt sitten tulee näköjään sen verran playable, että saa nähdä splashanko mä sitä sinistä enää ollenkaan. Kallois Warden vastaan toi mystiksi, ja mä tarvitsen ottaa tämän lenturin, kun mä oon näitä spirittejä kuitenkin. Nää saattaa työtä sitä toughnessistakin jonkun verran. Ja mulla ei joku tää 1-5 drop äijä, plus tää Unburial Rites. Otan toi Wardeni. Ja... Spider Graspi vaihtin tämä sidelle, on käytännössä kysymys, ja... Mä oon tässä sen verran ehkä ne lentureita itsellä. Että mä tätä Graspia ehkä niinkään tarvitse. Mä oon niin paljon pelattavia tässä, että on kai vaikea kuvitella, että mä en... Mutta jos mä en tätäkään pelaa, niin kuin en varmaan pelaakaan nyt, niin ehkä yksi trikki voisi olla ok. Ton lisäksi. Vaikea sanoa. No ehkä mä otan tän näin. Aika harvoin, että mä tulee saadettua sisään kuitenkin. Nyt sen tuli sen toinen. Vai otanko mä sitten Grizzled Outcastsin. Nyt pitäisi ehkä vähän katsoa, että jos mä vaan unohan tämän sinisen kokonaan, niin... Eli sitten tässäkin on se 23 pelattavaa, niin varmaankin sen sinisen voi unohtaa, ja sitten... Kyllä mä oikeastaan varmaan tarvitsen näitä pelattavia enää tässä vaiheessa, kun mulla on tässä ihan... En mä näitä oikeastaan halua mitään. Varmaan toi Harrowing Journey on seuraava, minkä mä kuttaisin, mutta... No joo, okei, otetaan toi pihvi tosta, ja sieltä tuli sitten vielä Festerhide Boire. Ehkä mä oon ainakin oikeilla väreillä ollut, sen niin kuin voi päätellä, mutta nyt on, alanko mä tämän sidelle vaan ottaa tämän niin kuin tavallaan paremmaksi 4 dropiksi kuin tämmöisen Griffinin, koska mulla on näitä 4 elkkiä, niin tämän kyllä sitten saa aika helposti 5-5 tramplena. Mutta tämäkin on sitten tosi hyvästi jossain tilanteessa. Mutta ehkä mä tykkään tästä sen verran enemmän. Mä pelastan mieluummin kuin tuota, heitetään toi pois, pelastan mieluummin kuin tuommoista Griffinia. No,
No oli ihan mielenkiintoinen, että draftiosuus sai noin elkit, niin oli tavallaan kaikki splash-häys-optiot auki, mutta sitten ei oikeastaan tullut mitään splashettävää ja tuli niin paljon pelattavia näille omille väreille, että ei tässä sitten tarvitse mitään moniväri-splashia tehdä. Joo, katsotaan se nyt nopea deck-buildingi, tässä ei pitäisi hirveästi nokan tuhista. Mä nyt pistän nämä kaikki tuonne, mutta mä varmaan yhden grippin, niin ainakin otan pois tuosta noin. Tuota mä pelaan. Tuota mä nyt en varmaan sitten pelaa. Elikkä tää näyttäis nyt täältä, mitähän mä unohin täältä. En mä näköjään unohtanut varmaan mitään kuitenkaan. No joo, Graspihan oli täällä vielä, jos mä haluan sitä pelata. Elikkäs. Tää on kyllä ihan aggressiivinen pakka. Mä varmaan tätä Graspia pelaan senkin tekemään näitä 2 droppeja tässä näin. Niin tota. Ja melkein kyllä vähän kiinnostaisi itsestään Wild Hungerikin jopa, kun mulla on näitä elekkejä näin paljon. Mä voin ainakin, mä nyt kuttaa ainakin heti saman tien to yhden Appelgriffini. Ja sitten mä voisin periaatteessa vielä vaihtaa tämän Wild Hungeriin. Mä tarvitsen yhden Mountainin tähän pakkaan ja se tulee sitten melko helposti kyllä tulee. Mä tarvitsen tähän yhden Swampin ja yhden Mountainin. Tai itse asiassa Swampia. Jaha. Sotas mä sitten manapeissejä tässä välissä, niin katsotaan, että haluanko mä splashetä vielä tuon Mountainin. Mä haluan kuitenkin tuon Plainsia tämän Spectral Riderinkin takia. Nyt ainakin tämän 7. Se nyt ei tule aina kakkosvuorolla, mutta toisaalta mulla on tässä tosi monta muuta kakkosdroppia. Että 7 Plainsia luultavasti riittää, kun ne kaikki muut on vain yksi kästereitä ja valkoiset kortit. Ja sitten tässä olisi niin kuin nyt 17 ländiä, 728. Mä en periaatteessa tarvitse noita swampia noin montaa, kun mulla on 4 elkkiä. Että mä voisin tehdä oikeastaan noin ja noin. 4 elkillä mä voisin splashata yhden montaa, niin jolloin tuo Wild Hunger antaisi sen verran mulle lisää reachia tähän pakkaan, että se luultavasti kannattaa sitten vaihtaa joku noista kreatureista. Mä oon tässä 19 kreaturea, niin se on aika paljon. Niin otan tuosta Wild Hungeria. Yksi vaihtoehto mutta olisi pelata 16 länniä, kun mä saan kuitenkin nämä vaihdettua sitten ländeiksi. Mutta toisaalta se tarkoittaa sitä, että mun pitäisi melkein kutata siinä tapauksessa jo foresti. Ja mulla olisi sitten vaan 7 forestia, mikä nyt sitten on ehkä vähän liian riskikästä. Mä pelaan 17 länteä, mä kyllä pelaan, että mä kuttaan tästä jonkun vaan pois. Sitten toi vaikka tuohon huvikseen, se todennäköisesti ei tule niin usein kakkosvuorolla. Haluanko mennä näistä 5 dropeista, niin oikeastaan. Melkein seuraavaksi vuonna on sitten tää Appelgriffin, ehkä kuitenkin. Mä voisin spiritit tässä näin lentorena kuitenkin jo. Joo. Että tänään 5 dropit tänne vähän niinku late game vehkeeksi. Niin ja kun mä oon tää increase ambition, niin on ihan kiva välillä päästä 8 manaakin, niin tää 17 land on ihan ok. Mä otan ton Griffinin pois, se on heikoin näistä. Mä veikkaan, että tää Wild Hunger tulee olemaan parempi kortti kuin tuo Griffin nyt kuitenkin. Joo, deck on sitten siinä.